Kuva-arvoissa. Miten pitkälle jatkuu? Noin pitkä, pakko olla renni. Miten pitkälle jatkuu, niin kaikkihan tietää sen vastauksen. Liian pitkälle. No niin, tässä on striimi. Huomiset striimin tuota pormestarit paikalla ja tuota koko Suomen kerma niin sanotusti. Joo, katsotaan Mika menee tuohon käymään vielä kuvissa ja niin tuota kuvissa, niin katsotaan miltä se näyttää siinä. Tomppanappaa parit kuvat ja tuota käsken. Jari antaa raan tuomio samalla. Katsotaan ensin. Haukutaan sitten. Ottaa tässä aina. Te posat vaan ihan me järjestyksessä. Mikahan sanoo lavallakin sitä, että ei se. Kunnani kannattaa sanoa noin tuolla. Hyvä. Kai sitä jotta. Se on kisapäivä, eli game day. Nikkisen katoinkin aamulla hotellilla, näytti todella hyvälle. Nyt mennään katsomaan miltä mimmit näyttää, niillä alkaa kisata. No niin, päkkärillä ollaan. Onko täällä kaikki kunnossa? Näyttäisi olevan pakarat kutsilla tuossa osoitteessa. Virallinen huoltaja Minna. Isä Kaasu. Virallinen valvoja Aulisken Lander. Kehon huoltaja. Suski on kunnossa. Toni, voitko sä ottaa ton klipsin tuolta maassa? Mulla on väris käynyt tämmöistä kosteeksi. Kiitos. Ole hyvä. Minttu on kunnossa. Onko huoltaja kunnossa? Hei. Huoltaja ei ole kunnossa. Joo, kaikki tytöt on kunnossa, että saa kyllä hyvillä mielin lähteä jokainen tuota kilpailemaan. Että ei ole heikko. Ei ole heikko. Joo, ei, mä otan vaan ton rajan tuohon. Se on heikko. Noin. Pystytkö sä olla ihan hetken liikkumatta? Onko hyvä? Et sä menee se taas. Ja niin sanoo, että meidän on parempi olla hiljaa ja odotellaan vatsaidaan kalaa. Näin se on. Ja onko tuota miehet häärii tässä ympärillä, niin pitää laittaa varovaista viestiä, kun kilpailu jännittää. Minttu Saarahainen ryhmältä. Päivän mitalitili avattu ja Vesa ekaa kertaa Mastersi alle 80, alle 70 jätkänä ja SM-hoppeja. Kyllä. Sehän meni aika hyvin. Se meni. Paljon ei jäänyt parantamisen varrella. Joo. Nyt lähtee Vesa lähtee burgerille ja sit tulee takaisin kisaamaan. Että
tälleenhän nämä hommat hoidetaan. Kyllä. Joo. No niin. Kokeillaan saada vähän hyllyyn vielä lisää täytettä, jos niikseen tulee. Yrität. Kyllä. Edelleen sun ympärillä, siinä on aikamoinen hypäsi nimessä, eikä pelkästään Suomessa, vaan myös ulkomailla. Että yhä uudestaan näkee vertailukuvia, jossa on Marko Savolainen ja joku nykyhuippu ja niin edelleen. Että sä oot tehnyt aika lähtemättömän vaikutuksen, et pelkästään suomalaiseen kehorakennusmaailmaan, vaan voi ajatella niin globaalisti kehorakennukseen. Niin. Joo, eli kohta mennään striimiin. Striimi antamaan sitten mielipiteitä ja haastattelua. Katsotaan mitä ne pojat Alma Antti ja Kata ja Toni siellä kyselee. Kaikki hyvin! Mies oottele kuumeisesti ensimmäistä lavalle päässyt. Kunnossahan se on. Huoltajakin on kunnossa. Aina. Aina kunnossa. Joo, käytti striimissä höpisemässä ja odotellaan tuo Mikan kisa ja Partalon Vesa vielä sitten tuo yleinen sarja päästään katsomaan, että tehtiin burgeriveto. Sai hopeen tuosta Mastersin 40 alle 80, niin meni hänellä yli odotuksen, niin palkittiin myös burgerilla ja uudestaan lavalle kohta. Katsotaan, onko kuivannut burgerilla vai nesteytynyt, että tehtiin tämmönen kokeilu. Kohta nähdään. Taitaa olla täällä finaaliukko. Onko ukko finaalissa vai? Ei ollut finaalissa, mutta kirjaimellisesti, mutta kuitenkin kirjaimellisesti. Niin, kyllä. Päästiin tuohon kilpailufinaaliin. Ukko ei ole finaalissa, mutta ukko on finaalissa. Niin. Energiaa kyllä on vielä ja tuossa on vähän lämpis ja pääsi tuohon jyvälle. Tuossa on ja sitten jo sanottu, että no menee saatanan nappeista nuo kierrokset, mutta niin ehkä sitä ei kuitenkaan osannut varautua, mutta kyllä nyt sai ainakin lukittua kaikki tasarjat. Oo, hyvältä näytti, että pienet hionot tehtiin finaaliin siitä. Ja nyt se alkaa vapaarilla, niin sitähän käy vaan mielessä läpi, se on sulla kova. Joo, niin pari kekkaa vai itse on luurit päässä, se on buen. No, nyt sillä painetaan, niin painetaan vähän lisää pojoi. Näin tehdään. Mä käyn vaan vieressä huoneessa vähän, niin siellä on hopeamitaalisti otti Partalampi saa toisen hoppan, se otti ensin siitä. Joo, se otti ensin hoppajan siitä Mastersista alle 80 ja nyt yleensä 70. Saatana, se on kova. Se on mitalisinko. Joo, no käy vain kohta pullistelemassa lisää. Niin. Tällä on vähän turha tällä kameralla ottaa tuolta, kun sinä kuuluu ne musiikit, niin tulee tekijäoikeusjutut sitten. Niin me vähän tuonne someen sitten pari napsua otan siitä. Jes, hyvä. No niin, täällä on meidän mitalirohmu sitten. Siellä on kaksi hoppaita, että ei nyt kaikkea kerralla, mutta melkein kaikki kerralla. Vähän jäi paitsi. No ei paljon, että se on ihan hyvä. Ehkä se ekaa kerralla pitää vähän jää. No ehkä. Hampaankolla on vähän sen pikkusen. Mutta sille, että kuitenkin hymyilyttää. Joo, kyllä, on erittäin tyytyväinen, että paljon paremmin kuin itse edes uskoisin odottaa. Miten pitkä mulla on Vesankaan nyt tehty? Puolitoista vuotta. Puolitoista vuotta. Joo. Että niin, penkkipunneruksesta tehon rakennukseen sitten. Näin. Joo, ja ihan hyvä startti. On kyllä ihan loistava ja siis itselle oli täysin arvotus, että kun en ole ikinä näin pitkälle vetänyt kuntoa ja se meni ihan loistavasti. Ilman suurempia ongelmia. Joo. Kyllä minä eilen katsoin, kun nähtiin siinä, että nyt on naamasta ukko sen näköinen, että siinä on pääkallo vastassa, niin se näyttää aina hyvältä. Kyllä. No niin, naatiskele. Muista juuan nyt. Kyllä. Ja se on ainakin sen jälkeen pääasia. Saadaan neste juoksemaan. Kyllä. Hyvä. Jes. No niin. Ja sieltä teidän korkeutenne. Kiitoksia. Olette saaneet ylennyksen Women's Physiqueen. Ootko sinä mun uusi poseeraus coach? Siinä voin ottaa sulta valmennusohjeita. Joo, Elinalla kävi nyt silleen, että kunto oli vähän liian raju tuohon figureen. Niin en uskonut.
mutta kun näki kuvat sitten itse, niin sitten usko. Ja tuomarin palaute tuli tosissaan siitä kunnosta, niin nyt katsotaan 3 viikkoa sitten vähän uusia poseja. Ja se on, kun vertailee itseänsä niin joka päivä 2 kertaa isompaan kehonrakentajaan, niin kyllä sitä aika sintiltä näyttää. Niin. Että niin, nyt tulee mielenkiintoiset ajat. Mun mielestä tästä niin kuin tuli entistä mielenkiintoisempaa, että nyt jää korkkarit. Joo, tulee kuule tiukka rutistus, vapari ja uudet poseet opetellaan, mutta ei. Nyt mennään kaveriporukassa syömään kaverinaan ja Minna ja Tuomas ja sitten tulee nikkiset ja kumppanit ja näin edespäin. Äsken leikittiin vähän Monacon rallikuskeja tuossa tunnelissa tuolla McLarenilla ja niin edelleen, mutta seuraavaksi vähän kaverina. No niin, nyt ollaan sitten yö nukuttu kisojen jälkeen ja mennään tuohon Töölön kymille. Eli no kameran takana siinä mennään reenaamaan ja savolaisen Marko tulee siihen kanssa vähän kattelee hommia. Niin otetaan reeneiltä vähän pätkää ja pohditaan tuota Elina sarjahommaakin, että menneekö se tuonne omeeksi fysiikkuun jatkossa. Pitää näyttää tässä näin tuota korilapäärilta, niin aika hyvä reeni kassi saa muutettua tälleen repuus. Ja jos haluaa vielä lisää mainostaa, niin Bildin kamat on muuten myynnissä. Katsokaa Instagramista, että Bild Bodywear. Sä voit kuvata mullakin jo. Siellä on linkki biossa, saa näitä Bild Bodywearin vaatteita. Ellulla on tuo SK-huppari. Vetoketju reilu ehkä nytten, mutta nyt on kisakunnossa vähän reilu, mutta siisti huppari. Pelkästään laadukkaita tuotteita on otettu, että ei ole mitään pidipalia. Mutta katsotaanpas tuossa Töölökymillä lisää. Terve! Just kerkesi sanoa, että on kaikilla niin on tää Bild-homma tullut, niin katohan mikä täälläkin on päällä. Kappas vaan ja hei, missä Toni muu? No kun miehän lupasin sinulle huomenna. No niin. Niin kuin eilen lupasin, että lähetään. No niin. Ja varmasti lähetään. Sä nikkistä vähän yhdeksi vuodet, niin mä vähän paan sinulle feedbackia. Joo, mutta niitä mikki ne asuu niin kuitenkin 20 metrin päässä. Aika viimeistä siinä. Joo, niin sanoinkin tuossa, että katsellaan vähän elluhommaa ja treenihommaa. Ja joo. Että niin joo, me taas tuossa Marje vähän purkaa mieltä sen näistä asioista ja katsotaan. Jos joo, hyvä. Ei kerrota niistä kaikille. Jos puhuttiin, että puheet on puhuttu vähän. On kova. Reena, ei ole vielä, ei ole vielä kova. Suora sarja ja sitten joku SST-tekniikka siihen perään. Eli tavallaan 2 sarjaa? Joo, että SST on semmoinen kattelu, että sehän ajaa vähän useamman sarjasysteemiä. Siihen voisi ottaa klusterin tai aikapyramiidin tai jonkun tuollaisen, niin vaikka tässä ekassa klusteri tuossa on tullut joku 4-5 tonnia. Joo, se on ollut vähän muuta. Se ekasarjan paino näyttää aika hyvin, mitä pystyy tekemään. Eka on suora kova. Joo, tää on suora, suora kova. Nyt sitten kun lähdet positiivisesti, kaikki se energia, kun sitä liittyy. Ihan niin, jännitistä. Ja sitten pieni sekunni siellä, ja sitten 4 sekunti. Joo, sitten kyllä sinne, että on tavallaan niinku ajatuksen verran pitää, että se ihan joo, kyllä supisi, joo, että niin se ei välttämättä ihan niinku näy. Ei, se, sille ei vaan, ei vaan käytetä siihen, ei, kyllä, pois sieltä. Kyllä, vaan että se joo tietää sitten lihasta vasten. Joo, joo, mä voin ottaa sinulle alhaasta vähän. Joo, joo, mä laitan pussiin. Minä puristan vaan. Mistä sinne alhaasta? Ja pito, just näin. Tuosta mulla. Ja tosi hyvä. Tosi hyvä. Just näin.
Mistä me ollaan? Just noin. Mistä me ollaan? Noo, just noin. Pito. Kaksi vielä. Eikä yhtään ikässä. Ensin vaan. Just näin. Tosi hyvä. Pito. Kerta vielä. Hidas, neljä. Pidä vastaan. Kolme. Pidä vastaan. Kaksi. Yksi. Just noin. Hyvä. Siinä moni alkaa just heilua ja hyppiä ja hakee kaikkia muuta kuin kirjauksia mukaan. Maltti, siinä on vaitaista pääkoppaa, että pystyy tekemään. Jos ensimmäisenä viimeisenä tosta samalla tavalla, niin silloin ollaan hyvällä mallilla. Tietysti. Noin. Jos yksin tekee, niin silloin voi käydä jo auttaja. Silloin totta kai viimeisenä voi hakea vähän sitä niin cheatingia, niin se on sen pikkusen vauhtia, mutta aina sinnekin se pito. Ja meidän täytyy pyrkiä pysymään siellä nytkin raskassa vaiheessa aina mahdollisimman pitkään, eli resurssipistysvaiheessa. Mutta monet tekee just sille, että siellä niin käy vaan, ei se ojeta, niin käy vaan vaihtamaan pois sieltä. Ja tässä vähän aikaa pysyä siellä, että pois. Vähän aikaa pysyä siellä. Joo. Ja painoa pois. Ja neljä vitosta nyt ja viimeinen vitonen tässä osoissa, että se on tiukka. Hyvä. No jännittävällä. Noin. Viistos sekkaa taukkoon. Se on lakuito. Kolme. Mitä vaan? Kaksi.
Yksi. Hyvä. Tonilla niinku NS off seasoniksi. Tässä ehtiä niin sanotusti kuntoon. Elikkä niin sanottu aika pyramidi, elikkä Toni tekee mitä tulee itellä 45 sekkaa taukoa. Tekee itse, mitä tulee itsellä, olisi 30 tsekkaa. Joo, ja sitten? Sitten 20 tsekkaa. 15 ja 5. Eikö 15 ja 5? Joo. Paino pysyy samana, että tehdään noin 5 sarjaa ensimmäisellä taululla. Yes. Kyllä ei mitään taulua.
Tämä on hyvä se maulu, niin ei ole laitettu.
Ei mitään ojeta, että se avaa lukkoa. Se on kyllä paremmin yksi.
Supistit ja ajetat just noin. Noin. Siellä. Just noin. Hyvä. Mitä tietoa? Noin. Joo, se on jumppa, jumppa paketissa ja tuota... Hyvä jumppa, se on ollut todella. Kyllä se näkee, että niinku... Että se joka toistolla toli turkuaan. Jopa Sonja näki, vaikka nyt on mikään älyttää pro, sori vaan, mutta kuitenkin. Ja tuota, että niinku käsi kasva toista kanssa vähän sen hauista. Ja... On ja sitten vaikka yrittää niinku tarkasti aina itse tehdäkin, niin tota, kyllähän se aina himottaa se, niinku se tavallaan se turhan kuorman kerääminen siihen liikkeeseen. Kyllä, että kyllä. Nämä on ihan hyviä aina, että välillä joku on vähän muistuttamassa siitä, että niin lihaksella tehdään kuitenkin. Ja se on oikeastaan hyvä aina, kun tulee jonnekin muualle kuin sille kotisalille. Niin sitten, kun ne painot on vähän erilaiset ja kulmat on erilaiset, niin sitä painoa ei sitten mietitään. Nimenomaan. Kotona aina, kun sä oot tottunut tietyllä painoa tekemään, niin sinulla on pakko tehdä sillä on, painolla tai on. Vähän isommalla. Niin. Kyllä. Ja jos se liike hajuaa jossain vaiheessa. Niin, vaikka se progressio on tärkeä. On. Se on joka tapauksessa onhan se tärkeä, mutta nämä on sitten hyviä herätyksiä aina. On. Herätyksiä siihen. On ja tuo niin kuin Toni kunnosta vielä täytyy sanoa, että onko niin kuin... Mitäs se kisa on? 12 viikkoa tasa. 12 viikkoa. Siinä on monen kisakunnan kunto saatana käsillä tällä hetkellä päällä. Ei tuosta montaakin luotaari rääpiä. Ei kyllä minä veikkaan, että se on se, varmaan tänään, kun eilen on ollut syöntipäivä, niin se on varmaan siellä ollut aamuvaaka siellä kahden tienoilla, niin kyllä minä luulen, että se jää sinne plus 115 kuitenkin se. 115, niin se on jo on kirje pelkää. Mutta ja 112 kireydessä, niin mutta kyllä siihen mahtuu. Mahtuu. Se on hyvä, että on luotu semmoinen runko, että siihen mahtuu. Ja sitten on semmoinen positiivinen ongelmalla hartiolla, että... Tai siis ongelma ja ongelma, että jo laitteisiin on vähän vaikea löytää kulumia todella, tai tarvitsee meitä kahvoja. Menee vähän semmoiksi olkapää vääntämiseksi. Joo, varsinkin ne hauisliikkeet on sitä, että niin se jää tuonne hartia akseliin ja sama on paljon niin ihan tangolla, niin kuin, kyllä, suoralla tangolla tekeminen, mutta sitten taljat on hyviä, käsipainot on tosi hyviä. Ja... Kyllä sä pystyt haakkeen itse se asento käsipainoon. Meillähän se Jyryllä ongelma, kun meillä on yhtä hauslaitetta. Joo. Se ei ole meidän minkä näköinen ongelma niillä vappailla, mutta niin, on se jonkun verran tullut siis terrofliimiä jossa punneruslaitteissa ja noissa, kun tavallaan selän paksuus rupeaa olemaan semmoinen, että ne kahvat jää liian taakse. Kyllä, joo. Tälleen näin. Sitten on hyvä, kun osmitit ja nämä, niin kaikkia laitteita ei vaan voi käyttää. Että... Vapaat painot kuitenkin kunnia, kun se tehdään kuitenkin. Erittäin lupavalta näyttää. Ota tuollainen mielenkiinnolla. Joo, mielenkiintoiset ajat. Ja Maaliskuuko se on? Marraskuu. Rovania GP. Joo, mikä Maskelefest vai mikä? Maskelefest, joo. Mikä onkaan, mutta niin, kuitenkin sinne. Se on olympian jälkeen. Ensimmäisiä kisoja, niin se tulee olemaan todella kova tasoinen kisa ja sen takia vähän sinne mennään, että ei tässä lähdetä helppoja kisoja hakemaan, että niin ei, se on kiva nähdä sitten oikeutettujen. Varsinkin nyt on katsoa se oma taso, missä se on. Niin. Ja sitten toki se on nykyään paljon kisoja, että siellä on sellaisia kisoja, missä kaikissa on suurin piirtein se top 3 on kovaa, mutta sitten on se seuraava, niin sinne pystyy niin ittiä kampeamaan varmaan jossain vaiheessa. Se on joku siinä, että me en ymmärrä, miksi käy vaan pelkästään vaikka niitä matalan kynnyksen matalan tason kisoja, että eihän siis mulla on niinku fysiikkaa huonona yhtä, että käyt mittaamassa tasoa. Ei, niin. Ei, mä itse silloin aikanaan kysyin, että enkä mä lähde EM:iin tai MM:iin, että ei, mä haluan olla Formula 1, mä haluan katsoa niitä, että mä oon parhaita vastaan, että mitä mä näytän sille. Toki sanotaan, että MM on sitten huono taso, mutta siis niinku, kyllä minäkin niinku GP:ssä päihin himanon mestareita. Ja se tässä Georgiassa kuitenkin, että mun mielestä sitä paremmat päin niin sijoin, katsotaan.
että okei, että mulla on vaan suomimestari, jos sä oot vaan niinku, yhtä hyvä kuin joku toinen suomimestari. Niin. Että jos sä pystyt olympia top 10 ja lyömään, niin. Ja silti sä oot itse vaikka niinku 10-11, otta saa. Se on vähän, no Suomessa on se, että vähän sitä kuuluu sitä sanomista, että pro vaikkei ees Suomen mestari. Niin, ei se tota, ei sitä niinku millään tämmöisillä titteleillä mitata sitä paremmin. Mutta jos sä pystyt lyömään niinku huippuäjiä, vaikka sä olisit niinku ammattilaiset kisassa, jos sun kunto on vähänkään ohi, sä saatat olla 10-11 siellä 18. Niin. Että se heit, saattaa heittää ihan älyttömästi se sijaan, se kunnon mukaan. Kyllä. Ei se mitään, me vetää pillit pussiin ja lähdetään kotia kohti, niin eiköhän me oma kenkään joku reeni tässä vielä. Kyllä varmaan terveen. Meidän tätä puhutaan. Yes. No niin, PPS-sopilta tuli nuo kalorittomat kastikkeet ja sit mulla on täällä niin tota, heti soitin perfektionistin koemaistajan paikalle ja Kulinaristi Lärvinen tuli tota testaamaan kastikkeet. Koska laihaa kokkeen luottamista. Mm, kyllä, niin tota, nyt nähdään, että onkohan jatkossa sittenkin laihaan kokkiin luottamista. No katsotaan. Se katsotaan. Mutta nyt on se homman nimi se, että tuosta laitetaan samassa järjestyksessä niin tota, tähän lautaselle läntit ja arvostellaan näistä paras. Tehdään vielä silleen, että siirretään nyt silleen, että skinit on laajassa. Joo. Skinikastikkeet. Ja sitten pannaan ne tälleen. Tyk, tyk, tyk. Joo, ja okay. Sitten niin tota, maistetaan siitä. Eli niin tota, siihen lähtee molemmille lautasille pikkumällit suklaatia. Näissä on 3 kaloria maksimissaan 100 grammassa. Näissä tuota, kastikkeissa. Ei ole kyllä mitään. Oho, no se nyt meni vähän tuonne laitaan. Vähän huono tähtäys vielä. Sihti huono. Joo. Kato, ei oo ruikkinut vähän. Ei oo. Tulee rajoin. Ei ollut ollut kisat. Todi ei päässyt ruikkiin. Niin, ei oo tota harjoitus. Ei oo tässä vähän. Oho, no nyt tulikin. Tää on vähän löysempää. Nyt tulikin sit isompi. Tää rupee näyttää ihan tutulta tavaraa. Isompi mälli. Tulee löysempi. Isompi mälli, ei paljon väriä oo siinä, mutta niin tota. No sullekin noin. Sitten tota, toi oli, eka oli suklaa. Oho, tää on kato kans vähän. Oh. Tähän on ihan kuin niinku lurahtanut vähän kusta sekaan. No ei sentään. Noin. Ja ne on nyt siinä niinku järjestyksessä, eli näin. Pancake syrup, vasemmalta siirappi. Sitten on omena ja sitten on sticky toffee. Mistä aloitetaan? Aloitetaanko ihan tuolta suklaasta? Aloitetaan. Chocolate, zero calorie. Mitä mieltä siihen nähdään, että siinä ei ole niinku mitään? Siihen nähdään, että ei ole mitään ihan ok, mutta toi, se maistuu ihan tuollainen jakkivanukka, kun tulee suuhun. Joo. Mutta sitten tämä jälkimaku, niin tähän tulee semmoinen. Eikö tule? No, ehkä vähän makeutusaine. Joo, makeutusaine tulee silloin. Mutta itse kun on kato tottunut tähän makeutusaineiden makuun, niin ei sille se niinku haittaa. Omasta mielestähän tuo on niinku herkkua. Toni. On minäkin tottunut maketusaineeseen, sen nimi on sokeri. Mutta niin tota, ei huono siis. Mutta sanotaan näin, että jos vaikka rahkaa söisit, noniin. Niin mieti sille, että söisit sitä raakana versus sitä, että siinä olisi seassa tuota. Niin miltä se silloin? Olisi paljon parempi. Joo. Mieto on vielä kanssa suklaa vielä vähän tuosta. Mulla on täällä jo pancake syrup. Pitää resetoida tuo makuaisti ensin. Ja suurella vedellä. Kokeillaan sitä pannukakkusiirappia. Hei, tää pannarin päällä, joku proskupannari. Tai ihan normin pannari. Hei, mikään ei voita. Roteinin pannari. Kuitenkaan loppuun se sokeria, vehnäjauhoja ja rasva. Se oli hyvä, joo. Mut sit seuraava. Ei tullut semmonen jälkimaku. Nää sotkeutuu jo tässä mulla vähän. Saa skinny syrup toffee apple. Toffee apple. No jos tykkää omenasta, niin johonkin kauraa, johonkin tämmöseen, mutta ei oo omaa suuri. Ei oo. Mut sitten sticky toffee pudding on seuraava. Eli tämä. Mm-hmm.
Tämä on jopa, Biontech USAt meni niin kuin jatko. Ehdottomasti parempia. Joo. Siis ei voi sanoa, että nämä nyt varmaan niin kuin fitness-ihmisen, jos olet ollut dietillä tai muuta, niin ei. Nämä on, silloin ehkä menee. Mutta niin näistä sanotaan, että nämä skinny sairepit, nämä hävis näille, koska nämä oli oikeasti. Onko Lärvinen approved? Oh. Joo. Kyllä nämä on paljon parempia. Biotech USA nämä. Ja näistä niin ehdottomasti valitsen sen. Elikkä Zero Chirop. Tässä on mun lemppari näistä. Kumpi äijällä? No sanotaan näin, että... Et sä vois sanoa molempia. Piti päättää paras. Sanotaan näin, että... Mikki on mieltä, kun tippu maa. Pitää vähän maistaa tuota suklaata. Onko se lisää? No. No niin, nyt sä rupeat puhua työ. Tämä on mun lemppari. Joo, se on tämä. Tässä ei tule niin paljon semmonen makeutusaine. Joo. Läpi. Elikkä Zero Syrup 1. Otetaan tuohon, äijäkin näkyy noin. Zero Syrup 1. No siis Zero Syrup kuin Pancake Syrup on se joo. Homma. Ja sitten tulee tää suklaa Zero Syrup. Kakkosena. Joo. Ja sitten... Noista jos pitää valita, niin ehdottomasti tuo Apple vikaksi. Joo. Sanotaan näin, että Sticky Toffee meni ohi. Sanotaan varmaan preppiläisille välttää. On ihan varmasti ihan hyvää, mutta sitten tämmönen sanotaan tämmönen normikulinaristi niin kuin Lärvinen, niin varmaan heittää sitten roskia. Niin, kyllä mä näitä voisi laittaa maitorahkaan. Joo. Ja sitten esimerkiksi kaurapuuron päälle varmaan. No just näin. Menisi niin kuin tosi hyvin. Korona iski. Siinä oli meidän arvostelut. Mut joo, mä väitän, tää on hyvä. Biotech USA. Tuliko tarkennus siihen? No tuli. No niin. Hyvä. Sitä nyt kaikki sitten tilaamaan. Ja Protoni 10 koodilla -10% PPS Shopista. Lärvinen approved. Approved. Jees. Tilatkaa. Niin, et sä näitä voi kuvaa, mutta nyt lähdetään sen suihkuun ja sen jälkeen lähdetään nukkuun lusikkoon tuonne. Mulla on maski kans mukana. Tää saa Topkanin tunnari. I am your father. Joo, meillä on molemmilla uniapneat, niin me voidaan kohta oikeesti kainavakkaan tuolla letkut sovussa nukkua sitten. Äijä on niin päässyt sinuiksi sen tuota laitteen kanssa, mä en ole vielä päässyt. Siis minä en pysty nukkua ilman sitä. Mm. Ei tule mitään. Siis sanotaan näin, että niin jos mennään uniapnea keskusteluun, jos minä olisin nytten vaikka 200 kilometrin päässä Jyväskylässä ja sitten kaveri pyytäisi jäämään yöksi ja minulla ei ole sitä mukana, niin meidän kotiin. Mun pitää näyttää sulle tuo autossa, mulla on semmonen matkalaite. Ja minä olen itse asiassa miettinyt, että minun pitää semmoinen saada, koska minä kannattaa sitä isoa komottia mukana, joo. Niin nyt joku uniapnea laite valmistaja. Resmedi sieltä, Tonille laite. Joo, kyllä, tulee käyttöön joka yö. Tilatkaa kanava ja tykätkää videosta ja kommentoikaa vaikka Tonille, että millainen video seuraavaksi. Joo, siinä voisi ollakin idea. Laittakahan kommenttia, niin jotakin sinne keksitään ja sitten niin vierailevan tähden videot katsontaa. Sieltähän löytyy Kohonen vastaan Lärvinen. Ja Savonlinna V-Logi. Ja Savonlinna V-Logi, niin käykäähän katsomassa nekin sieltä pois. Katsotaan vielä, keksitäänkö tässä illan kähmyssä jotakin. Toni V-Logi. Suihkuu ja pesee selkä. Laita poikki. No niin kuin se on sitä... Niin kun sä muistat, kun pitää säästää sinne OnlyFansiin, ei kaikkia voi näyttää tästä. OnlyFansissa ei muuten saa enää näyttää paljasta pintaa. Eikö? Ei, nyt menee niin kuin monelta yrittäjältä leipäpöydät. Niin se on, myökin ollaan oltu salanimeillä sillä koko ajan. Yes. Hot Loverboy 69.